Pohjoinen talvi on ankara ja arvaamaton. Lämpötilat ja ajo-olosuhteet vaihtelevat nopeasti sohjokelistä kireään pakkaseen. Uusi Nokian hakkapelittä 8 SUV-nastarengas liikkuu varmasti ja vakuuttavasti pohjoisen talvessa. Urheilullisen Nokian hakkapelittä 8 SUV:n tuotekehityksessä ei tehty kompromisseja, vaan jokainen oivallus ja ratkaisu tähtäävät parhaaseen mahdolliseen talvipitoon, ajovakauteen ja kestävyyteen. Esimerkiksi ainutlaatuinen Nokian EcoStat 8 nastakonsepti, jarrutustehostimet, jäykistevyöhyke, 3D-lukkolamellit sekä kestävä kulutuspintasekoitus tekevät hakkapelittä 8 SUV:sta vaihtelevien talvikelien voittajan. Ennen kokematonta talvipitoa tuovassa hakkapelittä 8 SUV:ssä hyödynnetään lisäksi lentokoneteollisuuden käyttämää aramid-kuitua, joka tekee renkaasta äärimmäisen kestävän myös erityisen vaativissa olosuhteissa ja yllättävissä ajotilanteissa. Talvirenkaan keksijän yli 80 vuoden kokemus talvirenkaiden kehitystyöstä tekee talviautoilustasi turvallisempaa, nautinnollisempaa ja ympäristöystävällisempää. Historia ja puolueettomat vertailutestit ovat osoittaneet, että me tiedämme, miten tehdään maailman parhaat talvirenkaat.